Moro moro, miten menee? Tervetuloa. Tänään meillä on voiton päivä. Jääneet pahasti jalkoihin ja meidän pitää tehdä kaikkemme, että me saamme. Olen valistunut myöskin tuosta läntisen keskustan elävänä pitämisestä ja minusta meidän pitää erittäin nopeasti saada tämä. Pitää olla sujuvaa ja esimerkiksi keskustaan pitää päästä kaikilla ajoneuvoilla. Näitä usein asetetaan vastakkain ja tämä on väärin, niitä ei saa. Kriisissä on jäänyt todelliset häviäjät. Unholaan nimittäin nuoret.